Very, very, very good. Friday morning, everyone. Every single one. My lovely viewers. Hei. Illalla 2.1.30, remember, be there. 2.1.30. Pyrskäytetään laivit tulille. Ja sittenpäs ollaan back. Kämpillä. Reissu tuli heitettyä. Aikaisin aamulla heräsin jo. Mitähän se oli? Varttiin vaille 6 taisi olla. Kävin muun muassa Lidlissä ostoksia tekemässä. S-Marketissa myöskin. Tällaisen huomasin Liiterissä. The Premium Selection Chicken and Cheese. Mikä asia tässä burgerissa tekee sen, että tämä on The Premium Selection? Mikä? Voitteko kertoa mulle mikä? Pitäisiköhän taas todeta, että mitähän? Kokeillaan. Antavatko pelkät nallekarkit yhtään lisää toivoa jo etukäteen suunnitteilla olevasta 0-5 arvosanasta? The premium. Let's go. Jalaa penoille 5-5. The Premium Selection Chicken and Cheese burgerille -2/5. Aivan jäätävää. Sitä itseään. Mitähän? Nalle karkeille, femma/femma, itse purilaiselle -2/5. En suosittele kellekään. Älkää ostako. No. Illalla 2.1.30. Be there.